Ne on semmosia perinteisiä kiukkarikatoja. Okei. Uss. Mukso. Tenso. Doi. Hajime. Ja me. Nähdään. Eli. Tää on semmonen kata, että mitään kun tekee kimeellä, niin tulee aika lämmin aika äkkiä. Ja se niinku staattista. Seuraavaksi mä koitan näyttää teille. Kun yleensä mä oon lukenut kirjoituksia, että katoissa ei oo potkuja kuin jonnekin jalkoihin, niin mä näytän nyt Gärjuu katan. Mukso. Gärjuu. Toi! Ja seuraavaksi Shushiho. Mukso. Shushiho. Doi. Hajime. Nähdään. Käsumme.
Lyödään päähän vasten niinku, mitä porukat on käsittänyt. Se on vaan se ottelu, säännöstö, missä vedetään rintaa. Ja kyllä treenataan myös kunnon syndeillä niin lyöntejä nuppiin. Ettei se ole sitä tätä näin. Vaan ihan, että jätät kyllä oppii kun treenataan ihan. Lyönnit on käytännössä matsissa samanlaisia kuin nyrkkeilyssä. Ja tää on vaan taikoudessa tuttu kaikille. Tää rintapanssari. Ja tää on vain yksi metodi. Tässä, kun me treenataan matsia, meillä ei todellakaan ole rintapanssarit. Sinne vedetään ihan kohtalaisen kovaa. Mutta, tai siis silloin kun otetaan sparria. Mutta me halutaan sekä ukelle että torille liikkuvuutta. Me laitetaan tämmöiset päälle ja toinen on vaan ihan vastaanottajana. Ja toinen tulee. Ja se vastaanottaja pyrkii liikkumaan alta pois. Toinen pyrkii vetelemään pommeja. Okei. Eli tässä on se, että molemmat oppii. Myöskin se hyökkääjä oppii liikkumaan ja jahtaamaan. Ja se puolustaja oppii tosiaan menee alta pois. Okei. Rats. Kummitte rats. Ja sitten hasime. Nämä ovat tämmöisiä metodeita. Ja ne ei ole koko harjoittelun kuva, että nyt meillä treenataan kataa ja sitten myöskin sitä perustekniikkaa ja kihontekniikkaa. Mutta että nämä on aika tärkeässä osassa. Aika tärkeässä osassa on tämän tyyppinen reenaus. Totta kai meidän pitää oppia nämä perustekniikat ekana hyvin. Kaikki tämmöiset, mitä on, koska niille löytyy itsepuolustukselliset sovellukset. Ositukka tämmöinen. Ihan yksinkertainen esimerkki. Jodanukke, joka ymmärtää torjuntana. Ymmärretään yleensä torjunta, mutta jodanukehan toimii äärettömän hyvin. Hyvin itsepuolustustekniikkaa. Nyt mä menin kipadatsi, eli kaikille näille karaten perusasennoille löytyy kyllä joku järkevä selitys. Okei. Sitten vielä vähän näitä harjoitusmetodeita. Eli mä sanon vaan lukumäärä ja laitan sitä. Mä sanon yksin täysin. 1. 3. 2. 1. 1. Sisäkäri. Tuplat. 1. Okei, no niin. Eli tämmöistä kauraa ja nämä kuluu kaikki kiukaiden reenaamiseen. Totta kai siinä on sitten nämä punnerrukset ja tämmöiset, mutta ei niihin ole meillä aikaa tässä. Right. No meillä sitten myössä niin se antaa meille hirveästi mahdollisuuksia, että me ollaan tehty, niin kyllä sieltä voi ottaa kuristuksia esimerkiksi vielä. Se on sitten kun vaan
päästään sen kaverin taakse ja saadaan se hallintaan. Ei nyt odota sitä, vaan otetaan vähän muuta. Väistetään vähän ja blokataan se niin, että yritetään antaa sille tai pidetään tää käsi tässä, mä teen virheenkin maasta. Elikkä näin. Nyt päästään. Ja varmasti, että jos meidän väistö ei onnistu, niin meillä on jotain edessä. Ja sitten yritetään antaa vauhtia sinne. Ja sitten perään potku, kun saadaan. Sinne voi antaa mennä käsiin ihan vapaa-valintaisesti, mikä tuntuu hyvältä rytmiltä. On aika hyvin, kun tänne saa jotain, niin ne kädetkin jää vielä sen horinnan jälkeen ylös. On mukava vetää se ylös. Siis NS. Emme tietenkään missään vedetä, mutta treeneissä. Pieni. Haistetään hyvin, niin pidetään siinä suojaava käsityössä. Ihan taaspäin. Ja heti kun ollaan päästy, tuonne voidaan pyyhkäistä ihan vapaasti. Ja sitten jos ollaan tämmöinen sarja tehty, niin tästähän me saadaan kaverin maahan. Okei. Otos. Vaasuiksi. Mulla on helpompi näyttää, kun mä oon vaasuilla. Menee toistakin päin, mutta se on tähän luonnollinen. Tämmönen hyökkäysaloitus, eli lähdetään nyt pieni suuritunnin askel ja tonne noin. Jos me päästään, voidaan tehdä näin, että kaveri ei niin tajua sitä meidän suuritunnin askelta. Noin. Elikkä sama jalkaa. Ja kun me saadaan, siinä tässä on ideana se, että jos me saadaan, että kaveri vietyy näin jotenkin, niin se ei pääse kerää itseensä. Mutta ei nyt tietenkään tässä vedetä. On ihan vaan näin, että sama jalkaa, rytmitys. Okei. Se idea tässä oikeesti on, että oikeesti jos me kisoissa otettaisiin niin ja vedettäisiin me todella niin, että kaveri menee. Me ollaan saatu epäillä tasapainoa hoidutettua tänään. Se lähtee menemään taas. Oikeastaan tulee askel vastaan ja kiinni torjunnan kautta. Torjunta on askeleella, toinen käsi alas, kylkeen ja toinen päällä. Ja ristitorjunta näin harvoidon nimityksen mukaan. Askel ja siihen kiinni. Kiinniotto suoraan torjunnasta. Tämä on ensimmäinen tavallaan vaihe tässä. Sitten harvoidaan periaatteiden mukaan reenataan vaiheita, eli tulee 1. Sitten tämä kiinni ristiin. Ja sen jälkeen tämä olisi 2 vaihetta ja 3. vaihe on kaatapopyöräytys siinä. Ja 4. jalkasivu lyöntikyltä ja pois. Hallittu tasapainoinen ote koko ajan. 1, 2, 3, 4. Torjunta siihen vastaan, otetaan kiinni. 1. Pysäytetään siihen, ja tukeva asento. Sitten ristiaskel vasemmalla jalalla taakse. Pyöräytys, kaveri maahan rauhallisesti. Jalkasivu, lyöntikylkeen. Ja ylös, päästään jatkamaan heti. Nyt tehdään muutama toista tähän näin, eli tällä taapilla. Valmiina, pelipuolikaveri 1. Potku, ristitorjunta. Ristiin askel taakse. Siitä veto ympäri. Jalkasivu lyöntiin. Niin seuraava taso on tästä se, että mennään hitaasti hallittua liikettä koko ajan. Näytetään tää, voidaan selkeä tehdä omaan laskun mukaan. 1. Eli hallittu hidas liike koko ajan. Tää on seuraava taso. 1. Näin. Tasapaino pysyy koko ajan. Sitten tästä nopeettaan sitten 1. Se olisi siinä. Otetaan sillä lailla, että konturi lähtee hyökkäämään etukäsi takakäsilyönnillä ja sen jälkeen tulee kiertopotku. Eli mä otan tänne torjunnat. Ihan 1, 2 ja sitten heitto. Ja lopetus, pään, kylki.
mikä tahansa. Eli nyt maksimainen fiilis jo tähän hetkeen mukaan. Yksi. Näin. Kattokaa, ottakaa rauhallisesti. Eli suljettu asento. Tässä on joku mahdollisuus tehdä sillä lailla, että se pakittaa tästä, ottaa vastaan torjunnan. Ja sitten pyöräyttää tänne. Mutta nyt sovellus tässä on se, että te menette taaksepäin askeleella. Ja nyt te olette jo heittoasennossa ja ympäri. Otetaan hitaasti. Eli 1, 2, nyt on ottunut. Täällä. Ja nyt monet teki pyyhkäsyllä, pyyhkäsulkei. Se on yksi tekniikka, variaatio. Otetaan vielä sen yhden potkin. Sitten täällä tulee pyyhkäsyllä. Seisoo vastakkaisessa otteluasennossa. Niin nyt käännetään se ottelusta valmiiksi tähän. Täällä näytyy olevan sillä, että ihmisille tutumpaa tekniikkaa lähtee tämmöisestä tilanteesta. Joten silloin kun se potku tulee, niin samaan aikaan taakse hieman pois alta torjunnan kautta. Joo, tässä ja sen jälkeen pyyhkäsy, kampitys ja näin. Tämä olisi tilanne, mitä siellä monilla nyt tästä tulee. Niin otetaan tämä nyt taisettomasti siihen. Otetaan se toisinpäin. Eli ristiin kiinni ja sen jälkeen se pyyhkäsy. Kolmitaive, ohje. Suljetusta otteluasennosta tulee yksi potku, torjunta siihen. Ja nyt meillä on avoin otteluasento, jonka lähtee pohtiin. Näin. Ja jos teillä on lajeja, jossa mennään tuosta sisään, sitten laaja jotain kuritusta sinne, lähtekää siihen, jos se on luonnollinen. Ei nyt ole tarkoitus teistä tehdä mitään arvodotraitajia, vaan esitellään vähän sitä, että miten me treenaillaan. Kokeillaanpa vielä, että tulisi yksi ja sitten. Ja nyt äskenkin kävi sillä, että etäisyys on vaikea. Ja meillä oli muuten väärin nuo jalaskin. Mennään tästä. Näin. Otetaan lyöntejä 2, potkuja 2 ja sitten jälkimmäiseen heittoon. Katsotaan miten käsitään tällä tulee. Katsotaan vähän nopeampaa. Eli siinä olisi semmoista komboa. Ja kyllähän se nyt se olisi se torjunta siinä semmoinen, että sieltä tarvitsisi nähdä, että mistä tulee mitä. Niin mä itse suosisin, että se olisi tämä nyrkkeilysuojaus. Vähän olisi hanskaa, kun tulee lyöntiä. Näkee koko ajan sieltä takaa vaikka mitä. Tietenkin, ketä osaa tehdä sivuun. Hyvä. Tehty näin. Itse ei osaa. Mutta tosiaan, lyönti, potku ja sitten jälkimmäiseen. Miltä kuulostaa? Lähdetään tutustumaan. Eli siinä oli semmoiset variaatiot ja sitten on tietenkin koukkupotkuun, niin no, vedetään tässä nyt koukku. Eli koukkupotkuun ja takakiaskariin. Katsotaan mitä takakieppoihin sieltä tulee. Eli mitä omista kokemuksista
sehän siinä on, että uskaltaa mennä sisään, sinne alueelle sisään, missä siellä jalassa ei ole tehoa. Ja sieltä sitten hallintakaveri ja nurin. Eli alta pois. Ja taas takatiekopareissa, että no, hurjan näköisiä, kun tulee jotain härveleitä täältä, niin oikea väli, oikea aika, oikea paikka kiinni. Ja kaveri melkein potkii itsensä. No niin, aloitetaan vaikka pikkasen sääntökertauksella. Tarvitsetko näin? Elikkä kaikki varmaan tietää sen, että ei saa lyödä, ei saa potkia. Ei mitään otteita haaravälistä, eikä naamasta. Sitten, jos mennään maahan, ei kiertäviä polvilukkoja, eikä tällaisia piirrokkeja, tai kiertävä polvilukko. No-holdi, nämä polvet. Ja kaikki mikä voi kohdistua polveen kiertävänä, niin on kielletty. Ainoa sallittu käytännössä on siis lämmittävä ja kautta. Sitten varapolvi tässä. Sitten, jos toisella on jonkinnäköinen puku, sitä ei saa hirveästi ottaa otteita. Elikkä esimerkkinä tämmöisiä ei. Sitten taas jos ottaa kädestä kiinni, puvun päältä kiinni. Puvun päältä. Noin. Anoa. Ei kautta. Tämmöisen. Esimerkiksi tää on leikkaukka, niin painat ton tän luun särjön, painat ton lihakseen. Painan tästä. Kaikki leikkautuu, niin kielletty. Eikö selkärankaan eikä niskaan kohdistuvia lukkoja? Esimerkiksi olisi hand opener, selkänapaaja. Tämmönen on niskaan kohdistuva lukko. Ei saa tehdä. Sitten on esimerkiksi selkärankaan kohdistuva lukko. Tämmönen, että täältä nappaa kiinni. Toki se on lansion näkkiä. Nyt selkäranka tekee kiertävä niin. Eli ei mitään lukkoa selkärankaa. Ihan turvallisuuden takia. Lämmääminen ja tietysti pureminen ja raapiminen myös. Esimerkiksi tämmöinen. Niin, tänään täysin aika. Ja tuosta ei runnaset mukaan alas sieltä. Ei saa tehdä. Sama juttu ihan millä puolella vaan on. Jos minä aika pystyis tällä, että mä pääsen tähän näin. Persin nyt yhtäkkiä hyppääkin selällä ihan täysin mun päällä. Tänne. Et mä jää rusennu sinne alle. Ihan sama millä puolella, mutta semmoinen, että hypätään toisen päälle ja runnastaa sinne alle kiellettyä. Sitten. Ei sormenlukkoja. Ei saa ottaa yhdessä sormesta kiinni tälleen pakottaa toisen siis maahan. Tai maassakaan mitään sormenlukkoja. Tai varpaista. Ja varmaan samassa, jos hakee noin puristusta, niin ei puristusta siitä, että mitään sori. Elikkä esimerkiksi täältä, että tappaa pikkurin, niin kyllähän se otet lähtee, mutta saattaa lähteä sormiin. Jos otetaan otteita, esimerkiksi puretaan tuosta. Minimi on aina 3 sormea. Jos sattuu tulee sen tästä. Tulee näin tää otet tästä. 3 sormea. Ei 2, eikä 1. Vähintään 3 ja mietitään täältä. Koko kämmenen mitä puolta kertaa. Ja teet sormen taittamisia. Entä kun sinne taitaa olla. Sitten kurkku kohdistua. Esimerkiksi pääsen tähän ja rumpasen puolen tonne kurkun päälle. Ei hyvä juttu. Pääsen toiselle puolelle. Tai otan tästä kiinni kuristaa. Ei saa tehdä. Näin saa tehdä, että pitää vähän painoa kädellä sinne päälle. Mut edelläkään ei pitäisi olla
Rummattaisi kurkun päälle. Ei ole terveisiä. Ja saman naaman päälle. En saa tehdä tänne, kun tähän sivusena päälle, mikä se tuohon säärikulun naaman päälle. Sitten jos on täällä selässä. Ei tällaisia. Ei terveydessä toiset silmäpäin enää. Mutta jos otetaan asento, täältä saa ottaa, täältä saa. Ja kaikki kivan käden. Siinä se on. Ja vielä tämmönen, jos mä nyt käyttäisin puhua tossa. Kyllä. Omen remeleitä kiusaaminen. Elikkä esimerkiksi tämmösen, että mä rykäsen täältä puvun kaulalle ja kuristan puvun. Tää on puvulla kiusaaminen. Ja sama koskee pyössä. Ei voi mennä matsiin sillä, että on täältä näin. No niin, varoitaan se vähän. Onko kaikille selvä? Kellään kysyttävää? Ilmeisesti ei ole. Firstly, I would like to say that I believe I'm a martial artist first and a practitioner of a particular martial art second. So I'm particularly pleased to see people from all kinds of different martial training here willing to have a go at other things. The thing is, every now and then you find on the web or wherever else two martial artists who don't really know what the other one is talking about arguing that their system is the best. And to me, that always comes down to a lack of understanding of the context. Every martial art, first and foremost, is a solution to a particular martial problem. There is absolutely no point learning armoured combat in the 15th century Italian style if you intend to go into a kickboxing ring against Thai boxers. You're much better off learning Thai boxing in that situation, right? And because in European history we have a huge range of different contexts, we have a huge range of different martial arts to choose from. The one we're going to spend most of our time on today comes from the beginning of the 15th century. This was a period when all gentlemen were expected to bear arms. And it was in general an armed society. If you went out to the pub with a sword and a dagger, you were considered to be unarmed. Whereas nowadays, if you have a knife this big, you are considered to be tooled up to the hilt. Right? So, we are fortunate in that the culture of the period encouraged writing of explanatory, descriptive texts. Now, it's absolutely true you don't learn martial arts by reading a book, but books can help. And Fiore, the guy who, at the end of the 14th century, was working for one of the most powerful dukes in Italy, who basically guarded the whole northern strip of Italy against invasion from the north. This guy, Fiore de Libera, was so famous in his time that if you go to his hometown of Cremariaco, the main street in the town hall is called Fiore de Libera Street. Right, so 600 years later, his name is still there. Now, this book that he wrote encompasses wrestling, dagger, spear, poleaxe, swordsmanship, in armour, out of armour, on horseback, spear work on horseback, and wrestling on horseback. You don't believe me? You can wrestle with horses. It's here. The thing is, the text of this book requires an awful lot of interpretation to get a basic understanding of what's going on. This is a martial art. Now, art in this period did not mean what it means today. Art in this period referred to an ordering of natural human actions. So any kind of activity that you might do, if you made it into a regular system, it became an art. It doesn't mean it has to be particularly artistic, right, the way we think of it. Now, to be specific, he only includes in the book techniques that he believes will work in a fight, but he tells you, don't kill your friends doing this. Okay? The techniques that we do must be, as he called them, techniques of love, not techniques of hate.
So, as we're practicing these techniques, I would like you to remember that these are techniques of love. Right? The fact that you are stabbing somebody repeatedly in the head with a dagger, do it lovingly. Okay. Now, we have a huge amount of information available to us, and it's of the order of stand like this, when he attacks like this, step off the line with your left foot, hit his weapon with your weapon, and then find him on cover, pass forward and smack him on the head. It's pretty detailed stuff. Other times he says, and with this technique I'll break your arm and cut you like a peasant, which is less useful. Okay? And we have, just as you learn karate, for example, you learn all kinds of different Japanese words for the techniques. We have Italian words for these same techniques as they're written down here. So, the first thing I want to get across is that in this book it is one system that works with many weapons. Okay? And we're going to start with a little bit of the dagger. But the base of the whole system, as we would expect in any medieval system, is number 4. There are 4 unarmed positions. Okay? And whatever you do, you will always be in one of these 4 positions. Whether you're holding nothing, or whether you're holding a dagger, a poleaxe, a spear, a sword, whatever. So, you all get up, you're going to have a go at these 4 basic positions. They are. You stand with whichever foot forward you like, we're going to do both. Yeah. Extend your left arm. And you have long positions like a longer. Extend both arms, and you have front arm, the crown position. If both hands come down, you have the iron gate. And if your arms are bent, you have chingada. Now, this is completely useful, right? It's just 4 named positions. But if I don't particularly like my assistant Toppy and I decide to stab him in the head, what happens when I pull out my dagger? I draw the dagger, there's chingada. If I'm going to hit him, I have to extend my arm. Let's cross the arm. If he decides to hurt me, I'm present. Right? As he did that, he extended his arm. He bent his arm. Chingada. And then he got like a peasant. Okay? Now, there is one basic conceptual rule running through this whole system. Move from position to position. And every system, every weapon has its own particular positions. And when you know those positions, when you can move between them, you have all the movements that make up the system. Okay? There are 2 other rules to remember. Use a shorter line. Okay? If his motion goes all the way from over there to over here, he's acting in what we call a long tempo. My defense has to be in a short tempo. So I have time to do it. If my defense involves, there's no time to do it in the time of his attack. So always use a shorter line. Right? Next, control the weapon. Remember, this is an armed society. You will almost never be attacked by somebody without a weapon, because everybody carries a weapon, and if they're wanting to attack you, that's what they're going to use. So, control the weapon using a shorter line. Okay? And then hit him until he stops breathing. Okay? Remember, this isn't art. It doesn't have to be refined. It just has to be systematic to be an art. Clear? Now, this action that I'm using is exactly the same whether I'm unarmed or whether I have a moving great spikes. So, if you are attacked, I'm unarmed. Soon he's unarmed. Yes, he drops it. You see? So, what you're going to do is this. For safety's sake, we'll do this without weapons. Remember, it makes no difference. Your partner stabs you in the head. Okay? With a pass of the feet. One foot goes behind, 2 in front. If they attack without that pass, different rules apply. You have to do something different. That gives me all this time to act in. So, I extend my forward hand, I
extend it in the direction of the weapon and control the weapon using a shorter line. I then go from Costa Longa to then to Cingale, and I start hitting him in the head. Yeah? Just do it twice, just to make sure that he's at least stunned, and then go back and do it again. Yeah? You step forward, extending the arm, and you go from Porta di Ferro to Costa Longa to Cingale. Here he goes from Porta di Ferro to Cingale to Costa Longa. Clear? The footwork, Fiore says that this is a Asare, and my step is Andressimo. I don't expect you to remember it, but just bear in mind that these steps are all named and basically codified so that you can match them correctly in a tactical situation. Is clear? Okay, give it a go. Smack on the head. Smack on the head. That's okay, it breaks anyway. No, because you're inside it. Okay. Yeah. You're inside it. Okay. I control the weapon. At this point, you can't do anything with it. But this doesn't hurt. Okay? I don't have to worry about it at this point, because I'm busy hitting him in the face. And again, we're going to start out with the weapon on your right shoulder. Give yourself some space and start out. This is posto di donna, the woman's position. The reason is that I'm in this position and it looks really weak, yes? Please don't hurt me, Mr. Nasty Attacker. But in fact, I have my hips geared up for a really nasty strike. Okay? So it looks weak, but it ain't. And from there, right foot forward for the sake of convenience at this point. Weapon on the right shoulder. Posto di donna, by the way, can be taken on the right shoulder, on the left shoulder, with either foot forward, with the weight forward, with the weight back, etc. Don't worry about it. Now, weight forward, right foot, right shoulder. Send the weapon out in front of you so that the point goes in somebody's head. Okay? And then just let it come down so the left hand resting on the left hip, and this is the war's tooth position. And go back up to Costa Longa and up to Costa di Donna. So you've got smacking on the head, stabbing in the face. Smacking on the head. This sword has two sharp edges, right? Coming up, it will cut or thrust. Coming down, it will cut. Coming down, it can also thrust if you send it forward. You see? All of this can be, you can have hip turns, passing steps, what we call gathering steps. All the footwork that you know can be applied to this. The one most important rule, though, is that the sword moves first. Okay? The reason is really simple. If my opponent is awake, okay, and I'm too far away to hit him without stepping, if I step forward without bringing my weapon up, see the difference? Yeah? In all European martial arts, it is axiomatic that the weapon moves first. You create a threat before you create a target. Okay? This game. Now, you have noticed in Kyokushinkai drills, for example, that they sometimes will step and then punch. They have their reasons for that, and they're perfectly valid. Okay? In this art, it makes no sense to step first, because this is a power multiplier. It is weaker to send the weapon out first. But, I'm sorry, this is 1 meter 20 of sharp steel. How strong do I have to be? Okay? He has the same kind of weapon, so I have to make certain that he can't hit me as I step forward, so I get my steel out in front of me first. Just click. So, take this. Is going to come forward, start with the left forward, and attack it on the head. Slowly. Now, I'm going to start in the finished position of my cup.
It doesn't matter how I got here. Yet. And as he comes forward, I'm just going to do that. The same thing. And instead of going all the way up, I go halfway up. And then I hit it. See? I step slightly out of the way with my front foot. Because the time that he spends passing forward is an awful lot longer than the time I spend doing that. Yes? The metabolic sorry, is an awful lot longer than the atmospheric. So, take a shorter line, control his weapon and hit it. Depending on your distance, this will manifest itself in lots of different ways. For example, from analysing the position, and I see that his weapon is down and is over to my right with his legs. So when I attack him, I may assume he's going to defend himself by bringing him up to the right. There's nowhere else he can go. So, as I attack him, I expect something to happen. Right? Tie together the dagger and the sword sections for you. He's going to come in with the palm like this. Boom! What can you possibly do here? Let's find out. We've been here before. Yeah, it's exactly the same. So, slowly, you're going to do this. You attack, you beat up, something to the pommel, you control the weapon. Do not hold this position because he will just drop his point. Okay? You just push through, control the weapon, free your weapon, and then do something sensible. Be careful. I recommend slicing up his nuts and stabbing in the weakness of the arm right there. Go through the femoral artery. Something like that. Be careful. Okay? It's clear. Don't get hit in the face. Okay? Riippuvaisi JKD:stä on kysymys, periaatteessa on kysymys ihan JKD:stä. Se riippuvaisi nimen tulee vaan siitä, että koska on monta erilaista JKD:stä, niin se on nyt nimetty vaan riippuvaisi JKD:stä, koska ne on tietty paketit, mitä opetetaan. Eli JKD:n periaatteessa edelleenkin on kysymys. Eli ei mitään, voisikin oppia sitäkin. Mä olen oman oppini saanut Paul Punakilta, joka taas käyttää omasta systeemistä, niitä Progressive Fighting Systems. Se voisi olla myöskin sillä nimellä, mutta kukaan ei taas tiedä, mitä Progressive Fighting System tarkoittaa, niin helpompi kuin JKD:stä kun puhutaan, niin se on JKD nimi. Okei. Eli molemmat yrittää ottaa toisiaan niin kuin ratteista kiinni. Eli se näyttää suurin piirtein siltä ratteista. Jos te saatte jostain kiinni, niin te pyritte jonkinmoiseen kontrolliin hetkeksi aikaa sen jälkeen päästä irti. Eli nyt ei tarvitse miettiä sitä niin kauan, että nyt otetaan tuosta eräsyyden hoppautuminen. Perusasiat, mitkä tässä suurin piirtein on, niin tajuatte kääntää oikeaan suuntaan ja irrottaa sen käden. Jos on jossain kiinni, niin käytä toista kättä irrotukseen ja jonkinlainen kontrolli. Jos te pystytte ja osaatte tehdä päässä, sitten kaikki tekee, koko ajan yrittää ottaa kiinni ja koko ajan irrotella. Voitte taas liikkua ja rauhoitella ja sen jälkeen näin. Ei mitään. Okei. Voitte ottaa toisella kädellä näin, että tikkaatte ja sen jälkeen juoksette kohti päätä ja varoitte kiinni niskasta. Näin. Selkeitä on yksinkertaisia. Käppityykkaan ja sormien yhdistelmään, niin kun mä rauhoittelen että päästä irti, niin sen jälkeen, vaikka se loiskolla toisella kädellä, niin mä oon täällä turvassa. Eli toinen käsi kiinni, toinen käsi naamalle.
No niin, jos iäidon on valmis, ja M-Millenniumista täällä huutelisin. Painimaan se kohta. Aha, okei. Mä sanottiin, että mä ottaa yksi matsekin katsotaan. Selvä. Vaikka käymään vaihtamaan. Jatkaa meidän.